Luonnoksella täällä meilläkin noin 2 kiloa per nuppihan ne menee läpi sitä kalaa. Kalalisäksi sitten saavat vähän muutakin, kun proteiini lähettää, eli meillä se tarkoittaa sikuria. Nyt tuossa oli kanan sinipiirat tarjolla. Ne syövät jauhelinhaa, karjalapaistia, kananpalot ja ihan mitä vaan vähän serikaalia. Kala on monesti, voi olla särkeä niin kuin tuo, voi olla ahventa niin kuin tuo, tai pikkuhuippua niin kuin tuo. Loppuun voi olla todella serikaalia. Sauko on elämään hyvin sopeutunut. Niin kuin näette, se on hyvin taitava uimari. Ja kyllä se pitää ollakin taitava uimari, kun sieltä veestä saa uivan kalan kiinni. Eipä. Sillä on paljon uimari-ominaisuuksia, tommonen pitkäomainen uimari-kroppa. Pitkä vahva häntä siinä kroppaan jatkeena. Se on syntynyt uimaräpylät jalassa. Valmisteli sillä nahkaalampaiden välissä. Sillä on semmonen jännä automatiikka korvissa ja sieraimissa. Mitäs pojat tytöt tekee, kun ne hyppää uimaosaiseen? Sitten ottaa kiinni. Nenästä. Ottaako pojat nenästä kiinni? Ei. Aina ne sanoo pojat, että ne ei mukaan ota. Kyllä ne ottaa, ettei kukaan